Meillä täällä Lapissahan on perinteisesti pitkät kuljetusmatkat, joka tuo tietysti kuljetuskustannuksiin selvän lisän tuonne rintamaihin verrattuna. Me ilolla pantiin merkille ja otettiin vastaan tämä viime syksynä tullut uudistus näihin kokonaismassoihin, eli suurin sallittu 76-tonninen yhdistelmä. Yleisin niistä meillä on ollut tämmöinen 4-akselinen vetoauto ja 5-akselinen perävaunu, mutta niissä on ollut ongelmana, että siihen vetoautoon ei saada sitten sitä 35 tonnia kaikissa tapauksissa lastattua, eli se koko yhdistelmä jää vähän vajaaksi siitä. Heinäkuun alusta meillä tuli käyttöön 5-akselinen nuppi, vetoauto ja 4-akselinen perävaunu. Ja siinä saadaan nuppiin sitten, siinä on kuormapituus vähän isompi, niin saadaan se 2 nippua. Ja perävaunussa on samat 2 nippua, niin siinä kokonaismassaan päästään sitten siihen 76 tonniin. Tämän yhdistelmän pituus on silti vain se 24 metriä ja lain sallimahan 25 ja 25. Ja siihen sitten kun pannaan 5-akselinen perävaunu, niin voidaan lähteä kokeilemaan ja hakemaan lupaa tälle 84-tonniselle yhdistelmälle, jota me sitten nyt tässä lähdetään Trafilta hakemaan. Ainutlaatuinen idea on Metsähallitukselle puita ajavan yrittäjä Pentti Karvosen, joka pohti, miten asetuksen sallimissa rajoissa rakennetaan 76 tonnin yhdistelmä, johon saadaan aina maksimikantavuuden mukaiset kuormat. Toimii täysin niin kuin normaali puuauto. Sillä erotuksella, että aina täydellä hyötykuormalla. Jotakin pelkoja oli alun pitäen itselläkin, että miten se missäkin tilanteessa toimii, mutta myönteisesti on kyllä yllättänyt, että tuntuu, että tämä on erittäin turvallinen ja vakaa vehe vielä niilläkin painoilla, eikä rasita tiestöä. P&A Trans Oy ja Malisen Kuljetus Oy ovat jättäneet Liikenteen turvallisuusvirastolle hakemuksen 5-vuotisen käyttökokeilun käynnistämiseksi 2 84 tonnin pikkujätillä. Toinen yhdistelmistä tulee Lappiin ja toinen Kuhmon alueelle Kainuussa. Hakijoiden lisäksi käyttökokeilun taustaorganisaationa ovat Q-Team Systems Oy ja Metsähallitus. Meillä on täällä Lapissa ollut käytössä jo 5-akselinen ajoneuvo, johon saadaan lastattua 2 puutavaranippua yhden sijaan. Tämä tuo hyötykuormaa lisää ja tähän vetoautoon 5-akselisen perävaunun yhdistämällä saavutetaan laskennallisesti 84 tonnin kokonaispaino. 7-akselisiin verrattuna hyötykuormakoko on jopa 1,5-kertainen. Tavoitteena on löytää toimivia ratkaisuja, jotka voidaan ottaa yleisesti käyttöön ja näin parantaa kilpailukykyä raakapuulogistiikassa. Me uskomme Metsähallituksen kanssa, että tämä ratkaisu on varmasti toimiva, turvallinen ja tietä vähän rasittava vaihtoehto. Muista käyttökokeilusta poiketen, käyttökokeilua esitetään laajemmalle tieverkolle, jotta yhdistelmillä voidaan noutaa puut metsäautoteiden varsilta ilman erillistä siirtokuljetusta. Hyväkuntoiselle lupahakemuksessa määritetylle tiestölle 84 tonnin painoa haetaan ympärivuotisesti ja alemman asteen huonokuntoiselle tieverkolle vain talviaikaisiin kuljetuksiin. Autohan siis tosiaan on Scania-merkkinen 730 hevosvoimainen Euro 6 aito puutavara-auto ja 5-akselinen, joka tosiaan on ensimmäinen Suomessa 5-akselisena puuautona toteutettu auto. Perävaunun autossa on myös 5-akselinen, eli autossa yhdistelmässä yhteensä 10 akselia, jolla päästään poikkeusluvalla 84 tonnin kokonaispainoon. Auto on osoittanut toimivuutensa jo käytännön olosuhteissa niin kesällä, syksyllä kuin talvisissa olosuhteissakin, vaikka yhdistelmällekin on epäilijöitä riittänyt ja varsinkin auton osalta pitkä 5-akselinen ajoneuvo, jota on jopa verrattu, että ei linja-autolla metsään voi mennä, mutta käytännön kokemukset ovat osoittaneet, että ajoneuvolla ja koko yhdistelmä mennään samoissa paikoissa, mitä aikaisemminkin on menty.
Kuormatilaa autossa lähes 10 metriä, joka on saavutettu ajoneuvon maksimipituudella 12 metriä, jonka Suomen lainsäädäntö sille sallii, sekä lyhyellä päiväohjaamolla, joka tarjoaa noin 40 senttiä lisää kuormatilan pituuteen. Akseleina autossa 5 akselia, etumaiset akselit 9000 kilon tekniseltä painoltaan olevia akseleita, molemmat vetoakselit 13 000 kilon tekniseltä painoltaan olevia akseleita ja viimeinen akseli 7000 kilon akseli, joka on tässä autossa nimenomaan 7000 kilon säädetty. Etenemistä helpottamaan autoon on asennettu muun muassa telin kevennin, joka keventää toista takimaista vetävää akselia, jolloin painoa saadaan ensimmäiselle vetävälle akselille. Ja myös takimaista kääntyvää akselia pystytään keventämään ja nostamaan ylös jopa kuorma päälle. Päällirakenne on Alukaarin valmistama. Autossa on käytetty pääasiassa ihan linjalta löytyviä tuotteita. Oikeastaan suurimmat erot löytyy täältä auton peräosasta. Siinä on erikoisvalmistettu nosturiteline, missä on korkeimmat aisat ja lisäksi aisat on 80 senttiä pidemmät kuin tavalliset. Nosturin tupessa on hydrauliset kiristimet, jotka ottaa väljän pois, ja lisäksi tuolla ihan perän ylityksessä on lisäkiristin, mikä kuormatessa ottaa sen viimeisenkin liikkeen pois, vaikka nosturi on vedetty ihan ääriasentoon. Autossa on ensimmäisellä vetävällä akselilla kevennin palje, jolla pystytään siirtämään tyhjänä ajettaessa kääntöpaikalla painoa ensimmäiselle vetävälle, jolloin auto kääntyy ketterämmin. Autossa on Alukaarin HD-runko, täysalumiini HD-runko, mikä on tällä hetkellä meidän repertuaarista vahvin malli, ja lisäksi HD-sermi. Autossa on kuormatilaa noin 10 metriä, mikä on saatu aikaan tällä pitkällä nosturitelineen aisalla. Ja tähän autoon pystytään lastaamaan 3 nippua 3 metristä puuta ja 1 pitkä rankanippu ja 3 metrinen. Sovittelulla saadaan myös 2 nippua rankaa niin, että valkataan puita, että ne menee perävaunun pisimmät. Autossa on lisäksi hiekutuslaite liukkaita kelejä varten. Meillä oikeastaan taustalla on se, että liikenneministeriö joskus vuosikymmenen alkupuolella käynnisti tämmöisen raskaita kuljetuksia koskevan strategiaselvityksen. Ja se on aika laaja työ, siinä oli erinäisiä työryhmiäkin ja samaan aikaan ehkä sitten vähän Ruotsinkin kokeilujen innoittamana jotkut kuljetuksen antajat lähti esittämään autojen kokonaispainojen korotuksia ja metsäteollisuus siinä hyvin Käyttökokeilussa odotettavia hyötyjä ovat muun muassa kuljetuskustannusten aleneminen, liikenneturvallisuuden paraneminen sekä päästöjen ja tierasituksen vähentyminen. Ajoneuvoyhdistelmien suurempi hyötykuorma vähentää ajokertojen määrää ja tiellä liikkuvan kaluston määrää, vähentää polttoaineen kulutusta kuljetettuja tonneja kohti, samoin kuin hiilidioksidi- ja muiden päästöjen määrää. Lisäakseleista johtuen tierasituksen ei pitäisi lisääntyä. Kaikkia näitä myös tutkitaan käyttökokeiluissa. Kuljetustehokkuuteen liittyvistä tutkimuksista vastaa Metsäteho ja ajoseuranta- ja stabiliteettitutkimuksista Oulun yliopisto. Ja nyt näihin niin sanottuihin luvanvaraisiin ajoneuvoyhdistelmiin, joissa kokonaispaino menee yli tämän 76 tonnin, niin niihin liittyviä kokeellisia mittauksia ja simulaatiota on ajodynaamisen käyttäytymisen kannalta suoritettu. Siinähän nyt esitettiin asetuksen muutoksen yhteydessä, että tulisi käynnistää kokeiluja näillä vielä raskaammilla